Hyvää alkuiltaa ja tervetuloa valtuuston kokoukseen. Mutta ennen kuin me aloitetaan varsinainen kokous, niin meillä on aina ollut tapana muistaa henkilöitä merkkipäivän johdosta. Ja täällä ainakin yksi salissa oleva on semmoinen henkilö, joka on täyttänyt pyöreitä vuosia. Anne-Mari Nyrhinen, tulisitko tänne? No niin, sinä olet aloittanut tämän poliittisen uran kesäkuussa 2017 valtuuston henkilöksi valittuna ja sitten olet ollut perusturvalautakunnassakin vähän aikaa jäsen. No niin, se on oikeastaan historiallinen paikka siinä vaiheessa kyllä ollut. Sitten olet valittu uudestaan tänne tai siis ollut valtuustoon valittuna 21-25 kaudelle. Ja vähän aikaa olit sitten opetuslautakunnassakin, mutta ilmeisesti ammatistasi johtuen katsoit, että ei ole oikea paikka. Joo, kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnassa olet sitten varajäsenenä ja kaupungin hallituksessa. Et kyllähän näitä tietysti vielä kerkii sinun ikäsi, kun ajattelen, niin vielä monta vuotta toimia näissä politiikkohommissa. Sitten kun rupeaa lähempänä 90 olemaan, niin sitten ruvetaan katsomaan, että joko kannattaisi väistyä näistä, mutta tosiaan halutaan kaupunkina nyt muistaa sinua ja onnitella merkkipäiväsi johdosta. Ja meillähän on ollut tapana niin luovuttaa standardi, luovuttaa ensinnäkin siitä ja onnea oikein paljon. Ja Arto sitten antaa kukkaset vielä. Minä käytän tilaisuuden hyväksi. Pienen puheen pidän tässä. Siteeraan suuresti arvostamaani kirjaa Raamattua. Kaikella on määrähetkensä, aikansa joka asialla taivaan alla. Ja minun oli aika täyttää 50 nyt kesällä. Mä en itse asiassa itse ymmärrä ihan, että miksi se on niin merkittävää, kun ihminen täyttää 50. Mulle se ei nyt merkannut hirveästi mitään, mutta mä kiitän kuitenkin tästä huomio-osoituksesta. Olen syvästi kiitollinen. Mutta mun mielestä nyt on tämän valtuuston aika kääriä hihat, ottaa isosti vastuuta. Meidän pitää katsoa tulevaisuuteen, ei pidä katsoa peruutuspeiliä. Mä toivon meille kaikille viisautta isoissa, vaikeissakin päätöksissä ja kykyä tehdä päätökset yhteistyöllä ja rakentavasti. Mä toivoisin, että me jätetään kaikki turha politikointi sivuun ja keskitytään siihen, mihin meidät on valittu, eli tämän kaupungin kehittämiseen ja kuntalaisten hyvinvoinnin kehittämiseen. Ei minulla muuta. Kiitoksia. Kiitoksia Anna-Mari, oli viisaita sanoja. Joo, kerran vielä onnea ja nythän me varmaan ruvetaan tästä pitämään sitä varsinaista kokousta. No niin, valtuuston kokous alkaa. Pykälä 34, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Eli nyt jos minä muistan oikein, niin tässä välissä on se nimeä huuto. Ai niin, anteeksi. Hintikka Kari on poissa ja hänen tilallaan Julkunen Raimo. Huupponen Erkki. Hänninen Ari. Kauhanen Matti. Kiiveri Ville. Kimonen Jehki. Kontro Aki. Koukonen Päivi. Kovanen Anna-Maria. Kovanen Päivi.
Kuronen Tuula. Lappi Petri on poissa ja onko Suhonen Leena? Laukkanen Teemu. Leikas Tikkanen Tiia. Liukkonen Timo Juhani. Majamäki Mika. Moilanen Soili. Mykkänen Risto. Myyryläinen Veli-Pekka. Nyrhinen Anne-Mari. Okkeström Risto. Ojala Sakari. Riipinen Sinikka. Ritvanen Petri. Romo Kati. Ruokoselkä Liisa. Ruotsalainen Rita. Sepponen Arto. Skyttä Heikki. Sopanen Heikki. Tenhunen Tuula. Valtari Pekka. Viljakainen Kaija. Väisänen Anne-Mari. Väisänen Lassi. Onko Piston edustaja Lappi Tuukka tai Särkkä Tatu? Virkamiehistä Ulla Nykänen. Savolainen Jukka. Paikalla. Pakarinen Mirella. Häkkinen Pekka. Keituri Jukka. Majoinen Päivi. Westerinen Markus. No niin, todetaan, että paikalla on 33 varsinaista valtuutettua, 2 varahenkilöä ja 7 virkahenkilöä, sihteeri Anu Pöyhönen, ja kokous on ilmoitettu laillisessa ajassa ja riittävän määrä henkilöitä paikalla. Kokous todetaan lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Kohta 35 pykälä. Pöytäkirjan tarkastajien valinta, ja ehdotuksena on Päivi Koukonen ja Anna-Maria Kovanen. Sopinee tarkastettavissa torstaina sähköisesti. Pykälä 35 pöytäkirjan tarkastajien valinta on loppuun käsitelty. Pykälä 36 Etelä-Savon koulutus Oyn Kuusitien tilaratkaisut. Asia- ja päätösehdotus keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty esityksessä muodossa. Hyväksytään. Pykälä 37 Kukkaromäen alueen asemakaavan muutos. Päätös ja pykälä keskusteluun. Keskustelu päättyy. Anteeksi, Jehki. Otetaan takaisin. Kiitos puheenjohtaja. Ei muutosesitystä tähän pykälään. Pidän tätä erittäin hienona muutoksena ja saadaan vihdoinkin sinne sitä valoa ja loistetta, mitä siellä joskus aikaisemmin on ollut. Että tämä on erittäin tervetullut idea ja kehitys. Kiitos. Onko muita puheenvuoroja? Ei ole. Keskustelu päättyy. Hyväksytään esitetyssä muodossa. Pykälä loppuun käsitelty. Pykälä 38 Sateenkaaren koulun kuntayhtymän sidonnaisuusrekisteri. Päätösehdotus keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty esityssä muodossa. Hyväksytään. Pykälä 39. Päävastuullisen tilintarkastajan vaihtuminen. Pykälä ja päätösehdotus keskusteluun. Keskustelu loppuu. Hyväksytään esityssä muodossa. Hyväksytty. Pykälä 40. Työllisyyspalveluiden siirto kuntiin kautta työllisyysalueesta päättäminen. Pykälä ja päätösehdotus keskusteluun. Risto Okkeström aloittaa, ole hyvä.
Kiitos puheenjohtaja. Kaupunginhallituksen esityksestä poiketen teen seuraavan päätösehdotuksen. Pieksämäen kaupunki liittyy Mikkelin seudun työllisyysalueeseen. Valtuusto hyväksyy Mikkelin seudun työllisyysalueen järjestämissopimuksen. Ja jos hiukan perustelen, että miksi esitän tällaista, niin tässä on ensinnäkin sellainen lähtökohta, että tämä Mikkelin seutu on tavallaan jatkaa sitä toimintaa, mitä nykyinen työvoimapiiri on toteuttanut muun muassa Pieksämäellä ja nämä resurssit, mitkä sieltä tulevat, niin ne on nyt sitten, jos verrataan tähän Varkaus-vaihtoehtoon, niin ne on noin 2 kertaa suuremmat ja näkisin niin, että tämä resurssien määrä vaikuttaa siihen merkittävästi, että kuinka paljon tämä alue pystyy sitten näitä palveluja tuottamaan itsenäisesti ja omilla voimavaroillaan ja silloin tarvitaan ostopalveluja selvästi vähemmän ja tämä ostopalvelujen saanti ja käytettävyys, niin se on tässä Varkausmallissa selvästi minusta nyt sitten tämmöinen pieni kenties kompastuskivi, että palvelut ei olekaan sitten ihan yhtä laadukkaita, mutta tietysti se jää nähtäväksi. Ja sitten tämä yhteistyö, mitä laki velvoittaa tämän työvoima-alueen toteuttaman esimerkiksi oppilaitosten ja hyvinvointialueiden ja tietysti yritysten ja muidenkin organisaatioiden kanssa, niin tässä Etelä-Savon kuviossa meillä on valmiit yhteistyömallit olemassa ja meillä on mahdollisuus tavallaan olla mukana siinä kokonaisuudessa, mitä tässä Mikkelin seudun kuntien yhteisyydessä on. Meillä on yhteinen elinvoima-alue ja yhteinen ammatillinen koulutusjärjestelmä ja monta muuta tämmöistä yhteistä tekijää, jotka nyt sitten tässä Varkaus-yhteistyössä eivät välttämättä ainakaan heti rakennu samalla tavalla. Ja sitten tämä Etelä-Savon yhtenäisyys, vaikka sitä nyt ei pidetä ilmeisesti kaikissa piireissä tärkeänä, että Etelä-Savo säilyisi tämmöisenä vahvana ja elinvoimaisena maakuntana, niin itse näkisin, että tämä ratkaisu tässä työllisyysalueasiassa tukee myöskin tätä maakunnallista yhtenäisyyttä ja elinvoimaa, ja minusta se on senkin takia tärkeä asia. Ja sitten tämä, jos lähdetään tähän Varkausmalliin, niin siinä on sellainen riskitekijä kenties olemassa, että Pieksämäki putoaa tavallaan väliinputoajaksi sekä Etelä-Savon suuntaan, koska nämä työllisyysasiat, jotka liittyy tähän palvelujen tuottamiseen, niin ne eivät sitten koske Pieksämäkeä sillä tavalla kuin näitä muita Etelä-Savon kuntia. Ja sitten taas tämä Varkauden yhteistyö, niin sehän koskee enemmän Pohjois-Savoa sitten näiden yhteistyökumppaneiden kautta. Ja minusta taas sitten Pieksämäki on vähän sivussa näistä Pohjois-Savon yhteistyöaluemalleista, että tässä on näitä tämmöisiä epävarmuustekijöitä, joiden takia nyt sitten olen sitä mieltä, että tämä Pieksämän mukanaolo tässä Mikkelin mallissa olisi riskittömämpi ja paremmin perusteltu. Eli tältä pohjalta tämä esitys. Kiitos. Seuraavaksi Tuula Kuronen.